Nuorikulttuuritoiminta ja Sounds-tapahtumat tarjoavat jokaiselle musiikkia harrastavalle nuorelle mahdollisuuden tulla nähdyksi ja kuulluksi. Tänä vuonna Soundsin 24 aluetapahtumassa esiintyi 255 esiintyjäryhmää ja yli 3000 nuorta aina Utsjokea myöten. Moniarvoisuus ja vuoropuhelu taiteen ja kulttuurisen nuorisotyön keinoin ovat nuorikulttuuritoiminnan perusajatuksia. Onnistumisen kokemukset ja tähtihetket vahvistavat nuorta ja kannustavat jatkamaan musiikin harrastusta.